On siinä muurahaisella homma. Tyhjää lyö jalat ja periksi ei anneta. Kyllä se on painava tuo klapi tuossa, mikä pitäisi pessään saada. Pienempi täältä. Sutia vain lyöpii. Pitäisköhän Matti panna jotakin tuohon toplinkia tuohon jalkaan alle, että se lähtisi menee. Täällä tulee pienemmän kuorman kanssa toinen. Joo. Juoksujala. Pikkusen liikahti. Kyllä se saattaa siitä lähteä, kun saa pitoa vain jalkkoa. Ei anna periksi. Taasko ne vetää jotain risua? Niin se sutii niin, että... Sutii. Nyt lähtee menemään päälle. Yksin, kauheata karaa. Ei ole kaveria nyt. Se on niin kuin meikäläinen ottaisi 5-metrisen tukin tosta jälkeen. Joo. Niin. Siinä on sentin toista pituinen muurahainen ja melkein 3-senttinen oksanpätkä. Ja sitten tää lähe. Onko täällä stanut vettä, kato? Nyt on hyvä paune jo, siitä vai pääsi. Sivau. Aivan. Joo. Tarvii näköjään se auto. Joo. Hyvää illan jatkoa sulle vai muurahainen. Ole siellä lujana, älä anna periksi.